Hän tiesi, että ylhäältä tulevalta viisaudella hän voi suorittaa tämän kaltaista tehtävää. Vaikka me emme olisi kuninkaita, vaikka palvelutehtävä on omasta mielestämme kuinka vähäpätöinen tahansa, tai yleensä, että olemme ihmisenä täällä maailmassa, me tarvitsemme joka asiaan viisautta ja ymmärrystä. Tiedostammeko me tämän? Herran seurakunta tarvitsee viisautta kaikkiin päätöksiin ja valintoihin. Ylhäältä tulevaa viisautta. Salomo ymmärsi, että hän ei voi toimia kuninkaana ilman Herran viisautta. Hän sanoo, sinä olet tehnyt palvelijasi kuninkaaksi. Hän ei sano, että minä olen niin viisas ja ymmärtäväinen, että minusta tulisi joidenkin erinomaisten lahjojen tähden kuningas. Vaan Jumala teki hänestä kuninkaan ja antoi lahjat siihen. Salomo muuten sanoo näin. Ensimmäisessä kuninkaiden kirjassa 3:7. Oi Herra minun Jumalani, sinä olet tehnyt palvelijasi kuninkaaksi isäni Daavidin sijaan. Mutta minä olen kuin pieni poika, en osaa lähteä enkä tulla. Ajatelkaa, miten nöyrä asenne Salomolla on. Minä olen kuin pieni poika, en osaa lähteä enkä tulla. Salomon piti tulla pieneksi, jotta Jumala voisi tehdä hänestä viisaan ja ymmärtäväisen kuninkaan. Salomo ei havitellut rikkauksia, kunniaa, ei vihamiesten henkeä eikä omaisuutta. Hän pyysi sitä, mikä on tarpeen meille kaikille ihmisille. Hän oli täysin riippuvainen Pyhän Hengen viisaudesta ja ymmärryksestä. Hän tiesi, että hänestä ei ole lihassa johtamaan suurta kansaa. Sananlaskujen kirjas 3:5 sanoo, turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaa omaan ymmärrykseesi. Turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, älä nojaa omaan ymmärrykseesi. Saarnaajan kirjan 2. luku. Jae 26 sanoo, ihmiselle, joka on hänelle mieleen, hän antaa viisautta, tietoa ja iloa. Otan muutaman esimerkin Vanhasta testamentista Salomon lisäksi, joille Jumala antoi viisautta. Esimerkiksi Tuomarien kirjoissa 4. luku kerrotaan naisprofeetta Deborasta, joka jakoi oikeutta Israeliin. Hän lienee viisain Vanhan testamentin naisista, mutta Jumalahan ei katso henkilöön, eikä sukupuoleen, kun hän jakaa armolahjoja tai antaa esimerkiksi viisautta ja ymmärrystä. Galattalaiskirje sanoo näin sen. Paavali ymmärsi tämän asian. Tässä ei ole juutalaista eikä kreikkalaista, ei orjaa eikä vapaata. Ei miestä eikä naista, sillä Kristuksessa Jeesuksessa te olette yksi. Paavali sanoo, Kristuksessa Jeesuksessa te olette yksi. Paavalin ajatus oli siihen aikaan vallankumouksellinen, sillä juutalaisilla oli rukous. Minä kiitän sinua siitä, ettet ole luonut minua pakanaksi, orjaksi, etkä naiseksi. Jumalan seurakunnassa ei saa olla näin. Me emme saa tuntea toisiamme lihan mukaan. Yhteiskunnallinen asema, kansallisuus ja sukupuoli eivät saa olla erottava tekijä, vaan jokainen tässä seurakunnassa pitäköön toista parempana kuin itseään.
Siihen en halua ottaa kantaa, mitkä tehtävät sopivat naisille tai miehille. Siihen löytyy riittävästi mielipiteitä. Mutta seurakunta nojatkoon aina Jumalan sanaan. Palatkaamme Deboraan. Debora oli Jumalan nainen. Hän oli viimeistä piirtoa myöten Jumalan nainen. Hän omasi hengen rohkeuden, innoituksen ja inspiraation, joka pelasti ratkaisevalla hetkellä koko Israelin kansan. Deboran aikana, tuomareiden aikana, Israelissa palvottiin epäjumalia ja meno oli sen mukaista. Tuomarien toinen kirja ja 11. jae sanotaan, israelilaiset tekivät sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä, ja palvelivat baaleja. Ja jae 12 sanoo, näin he herättivät Herran vihan. Israelin kimppuun hyökkäsi armon ruoska, eli vihollisen sotajoukko. Totta on, että kukaan meistä ei pysty vaeltamaan Jumalan lain mukaan, mutta Jumala on armollinen ja hän armahtaa. Hän rankaisi kuitenkin Israelia tietoisesta toistuvasta synnistä. Hän antoi heidän joutua Kaananin kuninkaan Jaabinin valtaan. Tuolloin Deboraa tarvittiin. Tuomarien kirjain 4. luku ja 5 sanoo. Hänellä on tapana istua Deboran palmun alla Raaman ja Peettelin välillä, Efraimin vuoristossa, jonne israelilaiset menivät hänen luokseen saamaan oikeutta. Miksi Debora onnistui tehtävässään? Hän oli Jumalan valinta siihen tehtävään. Se on numero 1. Toinen asia on se, että hän ei nojannut omaan ymmärrykseensä. Sananlaskujen kirjan 2. luku, jae 1 ja 6 sanoo, poikani, jos sinä otat minun sanani varteen ja kätket käskyni mieleesi, niin että herkistät korvasi viisaudelle ja taivutat sydämesi ymmärrykseen. Jos kutsut avuksi ymmärrystä ja korotat äänesi taidon puolesta, jos haet sitä kuin hopeaa ja etsit kuin aarretta, silloin pääset ymmärtämään Herran pelon ja löydät Jumalan tuntemisen, sillä Herra antaa viisautta. Hänen suustaan lähtee tieto ja ymmärrys. Oikeamieliselle hänellä on tallella menestys ja kilpinuhteettomasti vaeltavalle, niin että hän suojelee oikeuden polut ja varjelee huskaitten tiet. Jos sinä otat sanani varteen. Minä uskon, että Debora tiesi, mikä on oikein Herran silmissä ja eli sen mukaan. Herra antoi hänelle viisautta, tietoa ja ymmärrystä. Ja hän ratkoi sillä viisaudella kansan asioita. Ota varteen. Kätke mieleesi. Herkistä korvasi, taivuta sydämesi, kutsu avuksi häntä, korota äänesi. Älä ole silloin hiljaa, kun tarvitset Jeesuksen apua. Etsi ymmärrystä kuin hopeaa. Tavoittele sitä kuin kätkettyä aarretta. Silloin pääset ymmärtämään Herran pelon. Ja löydät Jumalan tuntemisen, sillä Herra antaa viisautta. Hänen suustaan lähtee tieto ja ymmärrys.
Nämä ovat Jumalan rikkauksia. Ne eivät tule itsestään. Sinun täytyy kiihkeästi tavoitella niitä. Sananlaskujen kirjassa sanotaan, etsi. Debora on rohkea. Hän on tavattoman rohkea nainen. Hän uskaltaa sanoa sen, minkä Jumala on hänelle puhunut. Me tarvitsemme ylhäältä tulevaa viisautta, Pyhän Hengen rohkeutta ja herkät korvat kuulemaan Jumalan äänen. Anotaan sitä ylhäältä. Annetaan Hengen täyttää itseämme niin, että pääsemme taivaalliseen viritykseen. Ollaan kuulolla, sillä Jumalalla on viisaus kaikkiin tilanteisiin ja kaikkiin aikoihin. Elä Hengessä ja Hengen mukaan. Hengen täyteys tuo rohkeuden. Ja on yksi merkille pantava asia. Pelkää Herraa enemmän kuin ihmistä. Mä oon viime viikkoina ja oikeastaan kesällä ja syksynä huomannut itsessäni, mä en sano tätä kerskaten, mä oon huomannut, että mun sydämessä on lisääntynyt semmoinen Herran pelko. Ja minä sanon sitä Herran kunnioitukseksi. Eli mä en halua tietoisesti tehdä vääryyttä ja mä oon huomannut, että mä entistä enemmän olen alkanut punnitsemaan asioita mielessä. Meidän pitäisi tavallaan niin kuin kuolla sille, mitä muut ihmiset meistä ajattelevat. Vaikka sinun pitää olla Herralle kuuliainen, niin kuole sille, mitä muut sinulle ajattelevat. Tämä on sinun elämäsi. Elä se Herralle. Ole myös valmis ottamaan vastaan toisten arvostelu ja arviointi. Ja tutki sitä Herrasi edessä. Ole kuuliainen sille, mitä Jumala sinulta pyytää. Ano viisautta ja lähetä toisia hengelliseen sotaan, niin kuin Debora lähetti. Vanhan testamentin pyhät tunsivat Pyhän Hengen voiman ja olivat täysin riippuvaisia hänestä. He eivät luottaneet omaan ymmärrykseen, vaan kuuntelivat Herran sanoja. He luottivat tiensä Herran haltuun. Jesaja 33 jae 6 vakuuttaa sinulle. Hän on sinun aikojesi vahva turva, runsas apu. Viisaus ja ymmärrys. Hän on sinun aikojesi vahva turva. Oli mikä aika tahansa, tai tuli millainen aika tahansa, niin Jumala on sinun vahva turvasi, apuusi, viisautesi ja ymmärryksesi. Luin kerran Kai Antturin Elämänkerran rakentaja. Ja minua jäi erikoisesti puhuttelemaan siellä kirjassa eräs asia. Kun Kain äiti on sairaalassa kuolinvuoteellaan, Kai kokee, että hänelle tulee uskon kriisi. Ja hän rukoilee matkalla sairaalaan, hän rukoilee sielläkin. Ja hän sanoo Jumalalle, että Jumala, ilmaise minulle jollakin tavalla, että ihmisen Jumalasuhde kestää. Kun kaikki muu riisutaan pois. Tarvitsen uskon vahvistusta. Kai tulee sairaalaan, ottaa äitiä kädestä kiinni ja sanoi, että äiti, jos kuulet minua, niin purista kättäni. Niin tiedän sen. Kain äiti puristaa hänen kättään. Kuluu 10 minuuttia. Ja tuo äiti avaa toisen silmänsä ja etsii katseillaan toista silmää ja katsoo suoraan Kai Antturiin ja sanoo, Jumala sanoi minulle viime yönä, älä ole viisas,
omissa silmissäsi. Se oli aivan kuin testamentti suuren seurakunnan johtajalle. Älä ole viisas omissa silmissäsi. Voi, jos me voisimme aina muistaa tämän ja pyytää Jumalalta viisautta kaikkeen. Kristityn viisaus ei ole oppi, filosofia tai lain tuntemus, vaan se on persoona Jeesus Kristus, jonka varaan me perustamme koko elämämme. Kristus on Jumalan viisaus ja voima. Ensimmäinen korinttilaiskirje, 1:22-24 sanoo, juutalaiset vaativat ihmetekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Mutta me saarnaamme ristiin naulittua Kristusta, joka on Jumalan voima ja viisaus. Siis Kristus on Jumalan voima ja viisaus. Hänessä me voimme kaiken. Ja ilman häntä me emme mitään voi. Pukeudu Kristukseen. Jeesus muuten hämmästytti ihmisiä viisaudellaan. Mitä Jeesus vastaa kirjanoppinoille ja ylipapeille heidän kysyttyään? Onko oikein, että maksamme veroa keisarille? Ajattelepa, mitä Jeesus sanoo näille ihmisille. Näyttäkää minulle denaari. Kenen kuva ja nimi siinä on? Ja he vastasivat, keisarin. Niinpä Jeesus sanoo heille, antakaa siis keisarille se, mikä keisarin on, ja Jumalalle se, mikä Jumalan on. Mulle tämä merkitsee paljon enemmän kuin rahaa. Se merkitsee sitä, että me annamme koko sydämemme, mielemme ja ymmärryksemme Herralle. Voima ja viisaus on sinun ulottuvissasi, kun seuraat koko sydämisesti Kristusta.
Ja jotta me saisimme viisaita sanoja, kun kohtaamme toisia ihmisiä. Meidän tulisi myös rukoilla, että Jumala pyhitä minun huuleni. Ja anna mun suusta tulla viisauden sanoja. Nimittäin sananlaskujen kirjan 25. luku jae 11 sanoo, kulta omenia hopeamaljassa ovat oikeaan aikaan laustut sanat. Tiedättekö, että sydämen kyllyydestä suu puhuu? Siksi ennen muuta meidän pitää vartioida meidän sydäntämme. Yli kaiken varottavan varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Elämä lähtee sydämestäsi. Varjele sydämesi. Kaikille, ketään soimaamatta. Mutta pyytäköön uskossa, lainkaan epäilemättä. Älä epäile sitä, mitä on kirjoitettu, sillä Kristus on elävä sana. Anna hänen sanansa vaikuttaa sinun sydämessäsi. Toinen Timoteus-kirje, johon päätän puheeni, 3. luku ja jae 5 sanoo, ja koska jo lapsuudestasi saakka tunnet pyhät kirjoitukset. Kulje vierelläni, suuri Jumala, ja tyhjä sisimpäni kaipaa sinua. Vain vapahtajan suojaan annan itseni, katson uskon luojaan uupuessani. Etsijänä pysyn, kuuntelemaan jään. Aina suuntaa kysyn, tiedän matkan pään. Saan armoon luottaa yhä, keskeneräinen. Kiitos, Herra pyhä, iankaikkinen. Aamen. Jos sinulla on joku rukousaihe, mä kysyn vielä, onko täällä ketään, joka tänä päivänä haluaa antaa elämänsä Jeesukselle. Nosta kätesi merkiksi. Siellä on ystävä. Onko ketään, joka tahtoo uudistua uskossa? Herra, me olemme tässä. Me olemme tyhjinä, kenties likaisinakin astiona. Kiitos, että puhdistat tänä päivänä meidät. Ja annat meille kaikille jotakin uutta. Anna meille pyhän hengen viisautta ja ymmärrystä. Me olemme kuin Salomo pieni poikanen. Emmekä tiedä minne mennä ja mistä tullaan. Herra, auta sinä meitä.
ojenna käteesi tämän seurakunnan ylle. Herra, me olemme kuin pieni varpuslauma ja odotamme, että sinä annat meille siivet, jolla lentää, Herra. Herra, anna meidän katsoa kotkan lailla, lentää kotkan lailla ja katsoa sinun atmosfäärästäsi tätä maailman menoa. Kiitos, että sinä nostat meidät olosuhteiden yläpuolelle. Annat meille viisautta ja ymmärrystä arkipäivään. Ja anna meille rakkautta toinen toisiamme ja kaikkia ihmisiä kohtaan. Jeesuksen nimessä. Aamen. Alttari on avoin.